Moi, mä oon Danny, mä oon Miralla, mä oon Vallu, mä oon Vallu tässä ainakin. Mitä? Mitä sä sanoit? Vallu tässä ainakin. Niin, kyllä. Ja tässä me videossa aiotaan tehdä tämmönen frisbee-kikku-video. Mutta missä mun Joose on? Niin, missä on Joose? Hei, tuu tänne. Kuka sä oot? Joo. Mä oon arvella. Mä oon myös ollut puoli vuotta tauolla, niin mitä ihmettä sä nyt alat vettää niin? Mä oon arvella. Me saa takas sinne armeijan kanssa. Mä oon terve. Terve. Niin, moi. Terve, I'm back in the business. Taas täällä YouTube-videon parissa. Kyllä vain. Voin sanoa, eli siis, että puoli vuotta olin armeijassa, oli kyllä aika rankkaa, mutta ihan sairaan kiva kokemus. Ja nyt ollaan back in the game. Let's go YouTube! Let's go! Let's go! Let's go! Moi moi! Moi Joose! Moi moi! Vallu. Danny, mä oon Mirella. Ja kuka huutti? Eli tervetuloa siis videon pariin. Tänään ollaan frisbee-golfaamassa. Jee. Kyllä. Jee! Tänään me sitten on se kisaus siitä, että kuka eniten saa koreja noihin koristankoihin, kuinka monta tässä onkaan, en tiedä. Tai vähemmän. Tämän päivän aiheena on siis frisbee-golfi ja se, joka saa vähiten heittoja heitettyä korin, voittaa. Ja se, joka saa eniten niitä heittoja, eli joo, niin se saa rangaistuksen. Kyllä. Ja se on, kuulkaa, tällä kertaa Rangaistus. tiedätkö mikä on rangaistus? Ei. Joo, elikkä rangaistuksena on lävistys. Tuohon rangaistuksen tuli pieni muutos, eli rangaistuksen se kuka häviää saa rangaistuksen, niin se saa itse päättää sen. Eli ei vaan niin kuin mitä tässä videossa kuulette nyt, vaan se saa itse päättää mikä sen haluaa itseään viedä epämukavuuden alueelle. Kyllä. Kyllä, katsotaan kuka meistä häviää. Niin. Jep, Joo, lopussa. katsotaan. Ja se kuka voittaa, niin se saa sen palkinnon sitten lopussa. Kyllä. Eiköhän mennä suoraan asiaan. Kyllä. Let's go! Let's go! Let's go! Ja säännöt menee näin. Kisajilla on 6 frisbee-kiekkokoria eri paikoissa puistoon ja heidän pitää saada mahdollisimman vähän heitettyä frisbee-kiekkokoriin voittaakseen palkinnon. Mutta jos joku heistä heittää liian monta kertaa huti, se saa rangaistuksen. Okei, nyt seuraavaksi alkaa frisbee-kiekon heittäminen. Nyt on seuraavaksi ekana siis kivipaperisakset on se. Eli ottakaa nyt sitten kivipaperisakset 3. Ei kun hän aloittaa, hän on naiset ensin, sit se on me 2. Okei. Me 3. Niin, me 3. Kyllä. Elikkä siis Mirella on ensimmäinen hei, joka heittää perinteiseen tapaan. Jee. Naiset ensin, kuten sanottu. No plus hän on nuori. Joo, Joo. plus hän on nuori. Joo, elikkä mä en. Joo, ja sitten me selvitetään, ketä on seuraava Mirellan jälkeen. Okei, eli kivipaperi sakset. Kivipaperi sakset. Eli mä oon eiku, kumpi teistä nyt? Mä oon Täällä molemmilla on paperi. Joo. Eli sulla on sakset, sä leikkaat meidät. Niin, eli onks mä sitten toinen? Vaikka. Mä oon Toinen. Joo, mä oon toinen. Okei, Metso on toinen. Paperi. Sakset. Ei mä pysty, mä oon minä sakto rikki. Se on kivi. Elikkä siis sakset menee p***kaksi siitä. Ai joo. Vaikka homma ja... Joo. Toinen on. Ei, joo. Eiku ei. Vallu saat viime. Miksi? Okei. 1, 2, 3, 4. Let's go. Okei. Ja nyt ei aleta ehkä kielikylpyä harrastamaan tässä. Hei, mut yksi juttu, voisiko tuo kamera, tuo huoneen kuvaa, kun joku heittää? No mut se on vähän vaarallista sitten. Koska jos se lentää jonkun naamaan, niin se on kyllä ihan että sairaalalaisut joudut maksamaan. Sinä. Mä ajattelin, se vaan luopua. Ai! Niin, se on vähän luovu. No Ihan se on ehkä. mut mä haluan teidän turvallisuutta kumminkin pitää. Joo, no se on hyvä taito. Mun kaveris yrittää heittää kättä sunkaan, mut keskityttiin muuhun.
Näin jätti mut roikkumaan, ei voi mitään. Seppaa. Nyt on mentänyt jenkin kuuta päin, mutta nyt on tietänyt ihan oikean päin. Hei raiskat, tunni! Joo, se meni metsään tuijottamaan kissaa. Okei, eli mun vuoro heittää sit. Joo. Ensimmäistä kertaa ikinä on huono näin tälleenkin heittämään. Okay. No edes vadidis. Sitten on vissiin. Sitten on meitä. Varmasti! This is the first one here. Kuvasi sen näin sillä niinku TV-tason testi. Joo noin. Nyt. Niin sattuko vähän munille, bro? Sattuko? Joo. Joo, ja mua sattuu vittu rintakehää. Apina. Ei mennytkään ihan. Okei. Minnekä se meni? Okei. Ai joo. Ai se tonne. Kyllä se kohdalla. Sä tii uppois tonne enkä ala kaivelemaan. Eli jos sen frisbeekin kuppustunut veteen. Jep. Eli tässä ollaan ongelmissa, että joudunko mä tässä nyt ottaa itse sen lävistyksen? Tähänkö se nyt meni? Kyllä sä voit ottaa pois, niin ei se jää tonne. Ota vaan. Mä en ala kyllä koskemaan mihinkään likakuraan. No mä otan sen pois. Okei, eli täältä löytyi meikäläisen kiekko ja yritettiin erään jonkun toisen kiekko vielä. Tosta ojasta siis. Jep, eli mulla olisi tällä hetkellä idea kysellä täältä meikäläisen kotikaupungin hallitukselta tai täältä niinku itse pormestarilta, että olisiko millä mahdollista, että jos nämä ojat vois katsoa tarpeeksi hyvin, että jos olisi kumppareilla menossa tuohon noin ja isoilla hanskoilla etsimään tuolta kadonneita frisbeitä. Että mikä idea täällä, olisiko hyvä idea? No, se nähdään, onko toiseksi toteutumaan vai ei. Yes. Yes, eli nyt mä heitän. Ui! Se meni. Let's go! Hyvä. Heitä. Lol. Aika pahalta vaikuttaa nyt tää valluakaan. Niin pitää lävistys saattaa. Niin, maybe. Nyt! Älä vaan mene sinne ojaan! Sit sä olisit ite kaivannut se ojasta. Tämä on ihan maailman helpoin tapa heittää. Jee. Ja sitten vallu vielä. Joo, sit vallu. Varo, että täällä enää oja. Hyvä heitto. Okei, nyt on mun vuoro, että sulla on vähän vaatetusvaihto. Täällä sataa kovaa vettä. Ei sada enää. Satasti! Mitä sä seppaa? Okei, no niin, nyt on mun vuoro. Jee, Mirella voitti. Okei, meillä on vähän semmoista chance tässä mennessä, että meillä on vähän, me tiedetään tarkkaan, missä kaikki nämä frisbee-tanko-kiekot tai paikat, mihin pitää heittää, niin on. Me on vähän sekaisin, kun me käyttää niinku monen vuoteen vaan, moneen kuukauteen, niin on vähän aukoa se. Tällä sataa vettäkin myös vähän, niin tällaista se on vähän. Okei, nyt seuraavaan nyt on kakkonen tankoheittopaikka. Mä äsken tuossa ykkönen, mä olin vaan tarkkaan, että mistä päin se on, niin nyt on tässä kakkosen heittoruutu. No niin, Merellä heitä. Okei. No niin, elikkä mun pitää siis heittää tänne keltaiseen. Jes, se on tuolla mäen toisella puolella. Sitä näkyy hieman siellä. Sinne meni. Ylimääräinen päin. Seuraava Juusep. Oja! Ja sinne. Nurmikolla liukui. Jep. Sitten minä. Minä. Löydettiinpä hieno frisbee sitten loppupeleissä tuolta ojasta. Okei, pallu. Ja sinne meni sekin. No niin, Mirella.
Sinun vuoro. Let's go. Ei! No onneksi ei mitään puskaa mennyt. No hei, sentään ei ojaa. Sentään ei ojaa kuin mulla. Niin. No niin, ja sitten meikäläinen. Turpa kiinni! Tässä on, tämä apina tässä on tuleva Titanikin torvi. Teppä sääni. Itse asiassa se on. Ei. Heitä, amo. Selvä. Nyt. Aika lähellä. No joo. Heitä vaan. Hyvä. No niin Vallu, heitä poika. Ja Suoraan hevosen paskaat. ei jumala. Miltä tuntuu? Nyt meni vähän hommat nimittäin täällä näin meni vähän pieleen nämä hommat. Et mentiin ajatuksissa ja sekaisin kaikkien kanssa ja näin edespäin, mutta mä en sit kuvannut tuota. Vähän kuvaa itten tässä näin ja kerron tässä, että meni vähän pilalle tämä homma. Minä voin sanoa sen, että meni koriin. Nyt toimi koriin. No niin, hyvä. Tällä ei vielä mennyt, eikä tuollakaan vielä mennyt. Okei, no niin, nyt mä heitän. Yes. No niin. Miksi äijä näytti keskisormea sieltä? Käytäs tapoja nyt, tää on lapsiystävällinen kanava. No niin. Yes. Seuraavaan. Kyllä. Joo, eli rupes satamaan siis kaatamalla. Näytä nyt vaan, Danny, näytä sille. Tonne näytä. Kuten näkyy, täyttä sataa. Ihan kaatosade menossa nyt. Kyllä otettiin kuva tässä frisbee-kiekko-video, mutta ei oikein pysty, kun hirveä kaatosade nyt menossa. Jep, eli... Joo, menee. On muistakaa samppuot ottaa mukaan. Ei vittu. Äkkiä mun nauha loppuu, ei kun... Joo, tää on ihan hirveä kaatosade, mutta mä odotan nyt, jos tää loppuisi jossain vaihe, niin jatketaan sitten märissä vaatteet sitten. Ei, kun me jatketaan seuraavan kerran sitten joku muu päivä. Joo. Niin, maybe. Tää ehkä voi olla vähän huono keli nyt. Joo, ehkä tää nyt jatketaan sitten joku muu päivä. Joo. 3 weeks later. Tervehdys taas. Tosiaan pari viikkoa siitä on taas, että kuvattiin tosiaan. Joo. Pari viikkoa siitä on, kun viimeksi kuvattiin. Tosiaan meillä yllätti rankka sade täällä näin ja jouduttiin keskeyttää sen takia. Ja nyt jatketaan mihinkä jäätiin. Kyllä, ja tällä kertaa me jäätiin tähän kakkoslähtöruutuun ja mä nyt suunnittelin vähän hieman tätä meidän heittojuttuja. Eli tässä kun me lähdetään heittämään, niin 2 kertaa saa heittää. No, tää mun suunnitelma ei mennyt aina juuri sääntöjen mukaan, mutta sen oli hauskaa. Huti, niin se on sitten 2 kertaa sitten ja niin edelleen. Mutta nyt kuitenkin lähdetään takaisin. Mitä ei? Taro vanhuksi. Mutta nyt kuitenkin jatketaan tämä mihin jäätiin. Okei, nyt seuraavaksi Mirella heittää ensimmäiseksi tästä... Mikä tää olikaan tää ruutu? Viitonen ruutu. Okei Mirella, nyt saa heittää. Sinne se menee. No ei ihan mennyt kyllä. Lähelle meni mut melkein. Seuraavaksi sitten... Onko se Joose? Joose vuoro. Okei. Ole hyvä Jo. Häh? Eli se on toi tossa. Joo, se on tuo... Joo, se on tuo kaukon näkyvä. No niin, saa heittää. Sinne heität. Minne se? Ai, se on tossa. Aika lähellä. Tonne nytkin se meni. En tiedä näkyykö videossa, mutta joo. No niin, Valluvuoro. Okei, nyt on sun vuoro heittää.
Oho, me puu. Varoinen muora! Voi. Tää on aika lähellä. Meniks? Minne se meni? Se on tossa noin tuolla puun takana. Tässä se vaan näyttää. Antakaa naisten itse heittää. Varoinen muora. Ui vitsi, se melkein meni. Vähän heitti kuitenkin. Sitäkin käyttää. Joo. No niin, nyt on Joosen vuoro. Hyvä! No niin, nyt on Danin vuoro. Oh no! Ja sitten on Vallun vuoro. Hyvä! Hyvä, hyvä. Nyt on Danin vuoro. Ja toivotaan. No God! No God, please no! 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 Sitten on Vallun vuoro. Sitten on Vallun vuoro. Danin vuoro. Ei! Danin vuoro. Ei! No niin. Okei, nyt saat heittää. Mitä just tapahtui? Joo, se oli oja just. Niinku mitä ihmettä? Oh my god. Okei, Jose. Nyt on sun vuoro. Heitä, poika. Nyt on Danin vuoro. Hyvä Dani. Oi! Siihen tuli. Okei, elikkä siis kuten näkyy, tässä on 2 frisbeitä. Niin nyt me mitataan, että kuinka monen metrin päässä tää on toisistaan. Okei. Okei, tässä elikkä 1,5 metriä itse asiassa. Tai jotakin, en mä osaa laskea näin jaloilla, mutta kumminkin mä epäilisin, että on 1,5 metrin päässä. Joo. Okei, Vallu, saa heittää. Jaha. Mies se meni? Mä tiedä, onko se kattoo edes. Okei, Mirra, nyt saa heittää. Anna mennä. Kakkosheitto siis se oli toi. Yritys. Okei, Jose, sun vuki. Ei sekään ihan. Niin Dani, heitä vaan. Siis oikeesti miten ihmeestä on mahdollista? Kattokaa tuo. Ja noin nätistyy tohon. No joo. Vallu. Oli muuten hyvä heitto. Sanotaan näin. Jee, maali. Samalla se on siellä meikäläinen. Ei tässä vaikka vietosta. Okei. Oi jessu. Ei. Nyt on Danin vuoro. Eikä. No niin, nyt on Vallun vuoro. Lähellä. Okei, nyt on Joosen vuoro. Helppo. Eikä. Vallu. Mikä? Ei. No niin, nyt on Danin vuoro. Joo. Numero 7. Meneekö? Ei. Ei. Melkein meni kuralatäkkö. Danin vuoro. Numero 7. Yhä edelleen. Ei vieläkään. Ei vieläkään. Ja nyt on Vallun vuoro. Älä nyt riko sitä! Kaupungin omaisuutta rikkomassa. Jumalisti. Okei, Danin vuoro. No niin, vihdoinkin. Sitten on vielä tästä näin hänen vuoro. Mitä ihmettä? Minkä takia toi ei onnistu? No niin, vihdoinkin onnistui.
Okei, nyt Mirella, saat heittää nyt. Ei. Minne se? Kaunis kaari. Ais me tonne, jonnekin tonne. No niin, nyt on Joose vuoro, numero 8. No niin, nyt on Danin vuoro. Sitten on Vallun vuoro. Hyvä Vallu. Ihan hyvä. Okei, nyt saa heittää. Ja sinne meni. Joo, se sun vuoro. Ui, se meni lähelle. Hyvä heitto. No niin, Danin vuoro. Hyvä Dani. Sinne meni. Vallun vuoro. Sitten on Mirella vuoro. No niin, saa heittää. Joose vuoro. Jee, hyvä. Nyt on Danin vuoro. Hyvä Vallu. Heitä vaan. Tossa maali. Mirella vuoro. Yes. Hyvä. Sitten heitetään, Danny saa heittää ihan sen. Yes! Yes! Vuosissaan kypsä heittää. No ei ihan välttis, mutta ihan hyvä toi oli. No niin, sit kiven takana oleva kaveri. Ei liikuta. No heitä kiven yli. Ja heitä uusiksi. Parempi kuin et mikään. Mm. Voi ei. Noniin, se oli siinä. Noniin, on Mirella vuoro. Puun taakse itses. No niin, nyt on Joose vuoro. Oh, yeah. Hyvä. Nyt on Danin vuoro. No niin, Vallu. Sinun vuoro. Sinne. Tonne se lensi. Nyt saa. Aha, nyt tonne. No niin, saa heittää. Nyt on Danin vuoro. Hyvä. Oho, aika lähellä. Nyt on Vallun vuoro. Heitä poika. Hyvä. Meni aika lähellä. Nyt on Mirella vuoro. Ai voi. Heitä säkin. Nyt on Joose vuoro. Oh, here. Nyt on Danin vuoro. Jee. Nyt on Vallun vuoro. Hyvä. Nyt saa heittää. Mihin se meni? Ois me tonne. No niin, nyt on Danin vuoro. Numero 10. No niin, nyt on Vallun vuoro. Nyt saa. Vai? No niin, nyt on Joose vuoro. Hyvä. Nyt on Danin vuoro. Vallu. Okei, Mirella vuoro. Nyt on Joose vuoro. Nyt on Danin vuoro. Nyt on sun vuoro. Saa heittää. Miten? Aha. Nyt on Danin vuoro. Hyvä. Okei, eli meillähän on tällainen tietoinen homma, että tosiaan häviäjä tulee hommaan lävistyksen, joka todennäköisesti on toi tossa noin. Mut katsotaan, että Danny ei tiedäkään, että jos onkin sille tulossa. Katsotaan. Okei, eli tää oli tässä tämä meidän video. Tällä kertaa, nyt kun me oltiin saatu heitettyyn noi heitot ja tossa kun me heitettiin, niin toki me ei laskettu ollenkaan, koska mä ajattelin, että mä editoin aina ne kohdat, niin mä laskin kuka saa heittää eniten ja kuka vähiten.
niin silleen selviää sitten kuka on voittaja ja kuka saa rangaistuksen tai häviää. Niin, rangaistuksen tai ja kuka voittaa. Niin, että tässä me ei voi nyt antaa se palkintoa ollenkaan, koska me ei siis tiedetä rehellisesti, kuka se oikeasti voitti. Mutta se selviää sitten toisessa klipissä. Eli... Joo, seuraavassa klipissä. Joo. Enemmän siitä. Ja haluaisin kertoa teille myöskin, tähän on meidän 100 tilaajan spessu-video tosiaan. Ja meillä olisi pikku arvonta. Joo, tosiaan mä olisin väkkiä sanomaan tähän väliin, tätä nyt tässä hetkellä mä editoin tätä videoa, että tuo arvonta, mistä Joosi mainitsi tuolla videolla, niin sitä ei tule toteutumaan. Tai no sitä me ei oikeasti tehdä. Aluksi mä ajattelin, kun me tehtiin tätä videoa, että me voitaisiin tehdä tommonen, niin, mutta nyt kun mä loppuajattelun niin järkeä päässä ollut, niin se ei oikeasti ollutkaan niin ihan yksinkertaista tehdä tommoista juttua. Joten ottakaa toi koko idea, mitä hän jos sanoi tuolla videolla, en tiedä, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa ehkä voi tehdä tommosia arvonta juttuja, mutta nyt ehkä tällä hetkellä se ei ole sen vielä idea. Mutta tässä kuitenkin pistä tuonne kommenttiin jotenkin vaikka kivaa, jos sä tykkää tästä videosta, niin sitten katsoo niinku kiva emoji tai joku lause tai ihan mitä vaan, mikä vähän niinku ilahduttaa meitä, niin arvostan sitä paljon. Ja... Mut joo, mä haluan kuitenkin nyt jatkaa tämän videon loppuun asti. Tosiaan, arvonnan nimihän on semmonen, että jokaisen kommentoijan kesken valitaan ainakin yksi, jolle me ostetaan frisbee. Ja jokainen yksi kommentti jokaiselta on yksi arvo tähän näin. Eli jos katsot tämän videon just nyt, niin kommentoit tänne alas niin jotain kivaa. Niin, vaikka emoji tai joku kiva lause tai mitä tahansa. Niin, tai mukana. Joo, tai sitten eka, toka tai jotakin tälleen, että niinku... Kolmas. Niin, just tolleen noin kanssa. Ja voit vaikka kertoa ihan mitä vaan siinä, niin, että minkälainen video oli ja tälleen. Mut seuraavassa klipissä nähdään. Mut joo, mä veikkaan, että tää video on tässä. Kiitoksia kun katsot tämän meidän videon. Toivottavasti katsot tänne asti. Ja muista pistää tykkäys tälle videolle, saat lisää näitä videoita. Ja muista tilata meidän kanavaa, koska nyt kun meillä on 100 tilaajaa, niin nyt tämä on sen spessu-video. Ja niin. Jep, ja kommentoikaa tosiaan, että mitä haluatte nähdä seuraavaksi. Voidaan yrittää tässä näin miettiä, että mitä me tehdään tää homma. Joo. Ja pistä myös ilmoitus päälle, niin voit olla uusia videoita. Joo. Mutta ei muuta. Mästä subscribe-button. Kyllä. Ja like myös. Yes, like. Se on moro. Yes, moro!